Liikuntaneuvojat ja muut liikkumisen ammattilaiset ovat tärkeässä roolissa tukiessaan muistisairaan liikkumista. Muistisairaan kohtaaminen voi tuntua haastavalta esimerkiksi kommunikaatio-ongelmien ja käytöksen muutoksien vuoksi. Oireiden tunnistaminen ja ymmärtäminen auttaa pysymään rauhallisena. Käytännönläheiset ratkaisut auttavat työssä muistisairaiden kanssa. Pyri luomaan kohtaamisista turvallisia, lämpimiä, kunnioittavia ja kannustavia. Muista, että myös muistisairas on yksilö. Huomioi muistisairauksien yksilöllinen oirekuva. Rakenna vuorovaikutus muistisairaan vahvuuksien mukaan. Ole oma itsesi, tietoinen vireystilastasi ja sanattomasta viestinnästäsi. Ilmeet, eleet ja kehon kieli. Ole aktiivinen, läsnä ja hymyilevä. Kuuntelu ja kuuleminen, katsekontakti ja puhe katseen tasalta lisää empatiaa, ymmärrystä, tasavertaisuutta ja arvostusta. Luo rauhallinen, kiireetön, turvallinen yhteinen tila ja hetki. Muistisairas vaistoaa tarkasti esimerkiksi kiireen ja pakottamisen. Minimoi taustahäly. Pyri välttämään älylaitteiden käyttämistä, kirjaa asiat tapaamisen jälkeen. Rauhallinen kosketus ja lähellä olo voivat auttaa kanssakäymisessä. Puhuttele aina nimellä. Älä ohita muistisairasta, vaikka läheinen olisikin läsnä. Puheen todenmukaisuuteen ei tarvitse tarttua, keskeyttää, arvailla tai korjata. Muista rauhallinen ja selkeä puhe ja rytmi. Ääntä ei tarvitse korottaa. Käsittele yhtä asiaa kerrallaan yhdessä lauseessa. Vältä ei ja älä sanaa, varsinkin lauseen alussa. Jos muistisairaan puhe rönsyilee tai eksyy aiheesta, poimi oleelliset asiat ja jatka keskustelua niistä. Käytä apuna muistilappuja. Muista kannustamisessa selkeät ohjeet ja lyhyet lauseet. Vältä useita vaihtoehtoja. Pilko pitkät ohjeet lyhyiksi lauseiksi. Pelko, äänet, tilaan liittyvät tekijät ja aiemmat kokemukset voivat vaikuttaa aktiivisuuteen tai ryhmässä toimimiseen. Hahmotuksen ongelmat, esimerkiksi tilan kontrastit tai vieraat esineet, voivat aiheuttaa pelkoa. Hahmotuksen ongelmat voivat näkyä kehon tai välineiden käytön vaikeutena. Tutut rutiinit kannustavat. Rohkaise pieneenkin itsenäiseen tekemiseen ja aktiivisuuden lisäämiseen. Huomioi muistisairaan läheinen. Hänen on hyvä tietää, miksi omatoimisuus ja ohjattu liikunta on tärkeää. Kohdatuksi kokeminen tekee muistisairaiden ryhmäliikunnasta helpompaa. Samalla tuet liikkumista ja toimintakykyä, tuot iloa ja kasvatat omaa ammattiosaamistasi. Lisätietoja löydät muistiliitto.fi.